GoPro kohdalle. Se on ensimmäiset 5 minuuttia asti suorassa ja sitten se vahingossa tökkää ja sitten se on taas ihan miten sattuu. Tänään lähdetäänkin loppusyksyn suurhaukireissulle. Tai se on ainakin toive, että saadaan niitä suurhaukeja, mutta lähdetään tosiaan kalastamaan tämmöistä matalaa ja hyvin rehevää järveä. Täällä kalastus on vähän erilaista. Me kalastetaan tommosia niin sanottuja uitteja, mistä me lapsena puhuttiin, kun kalastetaan Amazonilla. Eli tommosia ruopattuja syvempiä uomia, missä me tehdään niinku täsmäheittoja pieniin tiloihin ja koitetaan sieltä saada hauet nousemaan. Tulee varmaan mielenkiintoinen päivä, kun lähdetään. Tosiaan nyt ollaan marraskuun puolen välin tietämillä. Kelikin näyttää kerrankin meille ihan suotuisalta, että on sopivan pilvinen päivä. Ei ainakaan vielä 100. Ja ollaan kuitenkin vielä muutama asti plussan puolella, että ei tarvii huolehtia siimojenkaan jäätymisestä. Perinteisesti mä heitän tänään shadia, isompaa ja pienempää, ja Niilo heittää sitten perhoa. Perhoa taas. Toivotaan, että jommalle kummalle ei edes napsahtaisi semmonen metrin kala. Niin kova into päästä vesille, että eikä malta odottaa edes, että vene on työnnetty. No. Joo, sitten alkaa vähän tätä aloitusperhoa, millä lähdetään koittamaan. Niin täällä on aika tummahkot olosuhteet, niin ei varmaan mitään ihan kaikista kirkkaita kannata laittaa, mutta ja Terolla on aika luonnollinen ruskeasävyinen kumi käytössä, niin mä vaan mietin, että mä tajan koittaa aluksi ihan perinteistä Saksan lippua. Tää on aika yleispätevä väri ja tällä varsinkin tummaa veteen osoittautunut ihan toimivaksi. Mutta kuitenkin tässä on vielä näkyvyyttäkin ihan hyvin vielä. Koitetaan jos siihen puraa siis näin, ja jos ei ota, niin sitten koitetaan jotain muuta ja ratkaistaan se päiväottiväri. Noniin, lähdetään tällä koittaa ekaksi. Sanotteko, tää on kyllä niinku kaikista luotettavin moottori Veneerässä mitä voi olla. Soutuvoima. Saa nähdä päästäänkin 10 vuoden päästä tästä kohtaa ollenkaan kuule vesille. Onko nää kaikki matalat lämmit kasvanut jo umpeen? Kato, ehkä tähän jää kalakikkiin. Oikeastaan tänään melkein voisikin kisata siitä, että kumpi saa isomman tommosen ruohakimpun. Mulla on pakki täynnä vieheitä, mitkä on varustettu 2 kolmiharkoilla. Onko ihan varma, että haluat lähteä tohon skavaan mukaan? Ota kun mäkin teen semmosen perholitkan tähän. Tauppi sä joku 8 perhoa kiinni siellä vai heität tuonne kortteikun puolelle? Kaikissa joku 6/0 koukku, niin se kyllä siihen kitaan mahtuu jonkun verran sitä ruohaa. Mutta toisaalta näissä on kyllä syvyyttä. Näissä onko se mikä sinkkiviton? Siinähän se on. Ensimmäinen, tarviiko ottaa haavia vai irrota tuossa? Kato, se irtosikin sopivasti. Ei tarvitse näppiä. Mut ihan hyvin mahdollista. Kato, tota sä vaan syttelit siinä. Komeasti puolesta, mutta nyt rauhoitu nopeasti. Joo, hyvä. Ota varovasti irti. Joo, ettei vaan tuu. Tarviiko punnit? Mitä vois ottaa tietenkin? Niin, mitäköhän te jos? 70 senttiä, 80 senttiä. 80. No, ihan tyylikäs. Takas elementtiä.
muistakaa nöötä riiskakku pakettiin kun ootte kalassa, niin ei tarvii syö kokonaisia riiskakkuja, vaan tämmöisiä hyviä muruja. Joo, nyt mä heitän vähän aikaa, että heitän tommoista perinteistä Big Shadia. Tai junnupikihän tää on, mutta kuitenkin heittelen pikiä ja katsotaan rupeako siihen tulemaan tilanteita. Näitähän ne monet suosii, mutta itellä jostain syystä kaikista parhaiten toiminut yleisesti hauenkalastuksessa, niin Savagierin Gobu Shadit. Näitä mä oon tykännyt käyttää. Ne on aika edullisia ja nää on toiminut varsinkin kylmissä vesissä mulla tosi hyvin. Tää on itse mun ihan niinku luottoväreistä tässä just, että tää on ruskea. Ruskea, tänäänkin varmaan tulee saamaan paljon peliaikaa. Katsotaan mihinkä se rupeaa sitten ottamaan. Mitäs meillä on lähtenyt menemään? Eikö meillä ihan hyvin startannut hommaa, että muutamia tärppejä on tullut sekä perhoa että virveliä ja sä saitkin sen yhden ylös tossa. Niin, no kyllä mä laskisin sen perhohauenkin, se oli kuitenkin aivan veneen vieressä ja mitta oli ehkä 70 senttiä maks. No ei sitä ole halunnut kuitenkaan ottaa veneeseen pyörimään. Niin, vedä tonne kulmaan johonkin. Joo. Niin saadaan sitten heitettyä. Tosta viime marraskuussa tuli useampi hauki tosta tuolta, mutta Että sanoisin, että ihan hyvinhän tää reissu on startannut. vähän on pieniä ollut kalat siihen mitä mä oletin. Niin, viime syksynähän tuli tosi hyviä isoja haukia. Niin, tosi keskikoko oli kuitenkin, että ei nyt ihan niitä isoimpia tullut jonnekaan vuonna, mutta ne oli kuitenkin sitä 3 ja 4 kiloa oikeastaan kaikki. Sitten isommat oli sitten 5-6 kilon välistä. Niinpä. No, kylläpähän niitä varmaan nytkin täällä on. On. Ai vetää vaan esille. Se voi vaatia muutaman toiston tietenkin näihin heittoihin. Se voi vaatia sitä, tai sitten voi olla, että ne on tuolla avoiden puolella vielä. Kohta käydään kokeile silti. On aina nää siimat ihan solmussa täällä veneen puolella. Näiltä paikoilta tosta viime marraskuussa tuli hyvin. Tosin silloin oli kyllä, vesi oli vähän kylmempää, että niin kuin suurin osa järvestä oli itse asiassa jäässä. Että ainoastaan nämä paikat, missä on vähän syvempää ja itse asiassa vesi virtaa ihan aavistuksena, ne oli ainoat, mitkä oli sulana silloin. Mutta on näistä toisaalta saatu kesäkelissäkin. On. Haavihan meillä ei varmaan ole kasassa. Ei tietenkään. Ei. Ei on onneksi mikä valtava kala on. Jaa, nää on hyviä hommia. Haavia toisella kädellä. Kamera toisella kädellä. Se ei oo nyt sit lukossa. Taitaa pärjätä tämmösen pienen haavin. Oh shit. Se mun laittaa tänne. Tässä kohtaa lukkoon ja seestää vähän. Häväs.
Ei ne tänään kovin isoja ole, mutta ne kuitenkin tulee. Joku vähän isompi käänne pyrystystä puraisi. Oliko? Kato, siinä on joo. Ihan hyvät yleet. Niin kun saadaan vielä 30-40 senttiä lisää mittaa, niin rupeaa näyttämään jo kohtuulliselta. Tuo haukee tämän päivän nimissä ihan siihen mittaan taas. Voi olla, että tulee vähän kiire. Mikä tää? Tää on kala. Niin jo. Ja luulin, että se on kasvi. Äijähän alkaa kunnostaa. Joo, kato. Mä sanoin, että päästään paremmille paikoille tässä. Niin. Pussiin nätisti. Hyvä homma. Mitäs tällä on? Joo, on se tuoda päivä iso. Tässä nyt vieläkään mistään jättiläistä kyllä puhuta, mutta... Pikkuhiljaa parempaan päin. Joo. Ei se montaa senttiä pidempi kuin edellä. Se on vähäs. Se on päivän 4. Päivän 4 meillä. Vielä on parhaat paikat, niinku ehkä se paras paikka heittämättä ainakin oman makuun. No niin, tuplasti Plus sitten sieltä kaikki noi paikat, mitä on sitten kun päästään näistä kapeista rantaväylistä ulos. Onko se seuraavat pysäkki ihan tuossa suuaukolassa? Varmaan otetaanko tohon laitaan tohon. Tietysti tästä vois matkalla tosta läpätä yhden hauen tosta. Tosta noin. Hyvin soudettu tulee. Noniin. Päivä iso. Tähän on ihan hyvä kala. Paksu. No. No niin. Yes. Sieltä se nyt tuli jo vähän parempaan suuntaan. Tämmönen varmaan 5 kilon. 5 kilon pätkä varmaan. Sitten toi on kiinni tuolla. Se toi toinen. Onhan täällä. Tällä kuulee ja painoa. Mitä se? Se on 5 kiloa aika karkeasti. Varmaan. Ei nyt päästä metriin vielä, mutta varmaan 85-90 senttiä. Puntaria ei nyt oo mukana. Tai on, mut siinä ei oo akkua. Tai patteria jäljellä.
Nyt ollaan tossa, tultiin niinku tuolta kapeista syvemmistä noista uomista, mitä aikaisemmin kalastettiin tää niinku ns. Avoveden suulle. Ja tässä on semmonen alue, että tähän kesäisin kasvaa semmonen tiivis ja tosi tiheä lautta erilaista niinku kasvustoa. Siinä on ulpukkaa, siinä on lummetta, siinä on uistepintaa, ihan laidasta laitaan kasveja. Ja se vetää taas niinku puoleensa paljon pikkukalaa, salakkaa, särkeä, lahnaa. Ja sit siihen tulee muun muassa ahvenparot monesti ruokailemaan. Ja siinä pyörii paljon haukea sit niiden syöttikalojen perässä. Nyt tietysti ollaan marraskuusta, niin tässä on sitä kasvustoa samalla tavalla. Mutta esimerkiksi viime vuoden marraskuussa tässä oli kuitenkin haukia hyvin. Nyt me tultiin tähän vähän niinku tämän alueen, no ehkä ei ihan keskelle, mutta melkein. Siis heitetään tästä niinku, ihan niinku joka suuntaan. Joka suuntaan ja katsotaan, että mistä päin täältä voisi tulla haukia. Koska tää on semmonen paikka, että tästä niitä voi tulla oikeastaan ihan sama mihin suuntaan heittää. Taisi käydä pohjassa. Tässä on sitä kaikkea vidan runkoa sun muuta, mikä on niinku pääasiassa kuollutta, mutta sen verran tässä tulee vieheitä kyllä kiusaamaan aika kivasti. Ai niin, joo, tähän mun on ehkä pakko laittaa toi, missä on toi tekstisrikki, kun mä en näe näitä puskia. Nää on nyt niin ikävästi pinnan alla ja toi heijastaa niin paljon toi pinta. Ja tietysti jos kaivas aurinkolasit, niin nyt kun aurinko rupes paistaa, niin sitä voisi olla vähän apua. Nyt oli aika tukeva oloinen tälli. Oli muuten pikkusen tukeva tälli. Tommosia tällejä kun tulis useammin, niin ei haittais yhtään. Miltä tuntuu? Ei tää ihan hyvä kalapäivä. Pistää ihan hymyilyttää pitkästä aikaa. Ei. Onko se oikeesti näin? Ei se ollutkaan niin iso. Hyvin pisti hantti. Voisin tuon haavin tuosta ottaa vaikka niin. Otetaan ihan kaveri näytä. Joo. Semmonen olisi se. Ei mikään isoin, mutta ihan kaunis yksilö. Päästetään takaisin jatkamaan matkaa. Noniin. Koko ja. En tiedä yhtään, tulee tänne päin. Kuinka kiireellä rupeaa kameraan? Tuntuu ihan painavalta. Joo, on tää ihan kala. Vai miten päin sitä tulee? On tää ihan kala. Tuletko sinne? Aha. Meinas käydä vanha-aikaiset. Meinas käydä vanha-aikaiset, jäi koukku kiinni tuohon haavihavakseen. Kurotteli sitä. Annatko sä mulle ne koukku? Joo. Tossa. Joo. Sieltä tuli taas 3-4 kilon kalaa.
nättiä tummaa lampihaukea. Tai no mikä tää nyt on? Pieni suojaarvi. Tää menee ihan mukavasti tänään. Aurinkokin rupes paistamaan. Mikäs täällä on ollessa? Välillä kokeiletaan toista perään. En tiedä. No, mä teen pysy... Tärppejä tullut. Mutta... Niin. Koitat vaan vähän hitaammin uittaa sitä. Tää on vaikeeta kun on uppova siinä. Niin. No näinhän se on. Niin monta alaa käy siitä. Siinä se on. Tää on vähän parempi kuin toi aikaisemmin. Järkkään nää kamat tähän takana. No niin. Uutta yritystä. Tää on paskaa Liinississä. Kokeillaan jos tulis siitä haavaa. Tää on vähän isompi kuin se aikaisemmin. Niin, mä katsoin kanssa, että... Yes. Ja haaville vahti kahtia ja... Joo. Minkä takia niillä meillä ei ole kunnollisia välineitä, kun me kalastaa? Hyvä kysymys. Noniin. Pikkusen isompi kuin aikaisempi. Ei vieläkään ihan metriin päästä kyllä. Pistetään kaveri kasvamaan. Joo, sitten ei muuta kuin seuraavaa nostamaan. Selkeästi on nyt saanut uittaa hitaammin kuin kesällä näitä perhoja. Että oikeastaan pysäytyksessä on aina tykännyt ottaa nämä hauat. Ja mulla on tossa toi Sinkki 3 siima. Tää ei oo kovin syvä tää järvi, missä kalastetaan. Pikkusen vaikea välillä uittaa riittävän hitaasti. Meinaa mennä pohjaan ja ottaa sieltä kaikkea kasvia mukaan. Mutta muistaa vaan pitää heitot sillä riittävän lyhkäisenä, että ei heitä ihan yltiä pitkiä heittoja, niin yleensä ei mene pohjaan. Oikeastaan nyt olisi varmaan optimi joku interisiima tai jopa kelluva. Mutta mä tykkään itse heittää tätä Sinkki 3, kun lentää vähän pidemmälle. Se on niin samaan painoisena kuin mitä vastaava kelluva, niin sen halkaisi on pikkusen pienempi, niin vähän vähemmän ilmanvastusta. Perho lentää mukavaa. Noniin. Kyllä se vaan myyryskin toimii. Ei tää mikään on tää aikamoinen. Laiska on kuin mikään. Se otti siis niinku ihan hirveen rauhakseen, vaan kävi hakemassa sieltä hiiren suuhun. Eikä niinku lähtenyt mitenkään riehumaan, se vaan möllöttäen tuli tuolta haaviin. Vähän käänteli kylkeä tässä pinnassa. Semmoinen. On sekin taas. Vähän ehkä ensimmäinen reaktio meni yläkanttiin, kun luuli sitten joksikin ihan pikkulirppukaksi. Mutta on se kuitenkin 4-5 kiloa taas. Sillä tuli viimeisiä. Ei näköjään ihan turhaan näitä just viime vuonna kehunut maasta taivaisiin. Avauskala itselle tälle viehelle Myrosmausalla. On ollut pitkään pakissa, mutta on aika vähän käytölle jäänyt. No,
Nyt kun täällä kerran on ihan kuitenkin syönnillä haukinut, että kokeillaan nyt välillä heitellä tälläkin. Ei vaatinut kuin ehkä 4-5 heittoa. Avauskalaa saatiin sillä. Kyllä se näyttää toimivan sittenkin. Tässä on nyt ihan mukavasti ollut tapahtumia kummallakin ja ollaan saatu ihan asiallisen kokoisia haukia ylös ja paljon tärppejä, ollut mukavasti tapahtumaa ihan ylipäänsä, että ei ole kyllä ainakaan aika päässyt käymään pitkäksi. Nyt ollaan tässä vähän sitä mieltä, että lähdettäisiin pikkuhiljaa tonne rannan suuntaan soutelemaan ja tossa kun mennään noita uittien lävitä, niin heitellään pikaisesti vielä niitä ja katsotaan, jos sitä semmoisen jonkun sattumakalaa vielä saisi. Kalastus on tälleen tähän aikaan vuodesta kyllä aika mukavaa. No niin, tultiin takas rantaan ja reissuhan oli kokonaisuudessaan oikein onnistunut taas. Ja vähän oli ehkä erilaiset pelimerkit kuitenkin toimi, mitä mä oletin. Et mä oletin, että noista syvistä niin kun uiteista olisi tullut enemmän haukia ja isoja haukia. Mut voi olla, että vesi ei ollut vielä tarpeeksi kylmää. Niin, parhaiten nyt löytyi kuitenkin avoveden puolelta. Se on pikkusen matalampaa kuin nuo uitit. Joo, mitä viime vuonna skouttailtiin vähän noita uitteja, niin sillä oli kuitenkin suurin osa järvestä jo jäässä. Et nää oli auki vielä, koska ne on syvempiä, niin se on sen ihan mieto virtaus käy. Niin se voi olla, että ne ei ole vielä siihen noihin paikkoihin hakeutunut ne haut vielä. Näin se on, joo. Mut kuitenkin tuolta toimi toi vanha tuttu paikka, mikä kesäkalastuksestakin oli jo tiedossa, että sieltä saatiin sitten paljon tapahtumia. Ei tarvinnut jäädä todellakaan tyhjin näpäin. No ei tarvinnut jäädä tällä reissulla, että kumpikin saa ihan mukavia kaloja. Keskikoko oli ihan kiitettävä. Ja olisi varmasti saatu vielä vaikka kuinka paljon lisää. Eihän me kuitenkaan mitä 2-3 tuntia oltiin. Kyllä. Ei mikään pitkä reissu. Jep. Joo, keliäkin oli ihan asiallinen tällä kertaa, että vähän näppejä paleelti tällä ainakin perhoa viskoessa, mutta muuten oli ihan kiva. Saatiin jopa aurinkoa vähän paisatella, vaikka ei ennusteen mukaan sitä pitänytkään näkyä. Kyllä. Kyllä. Ei sinne seuraavaksi vaan kotia syömään. Näin tehdään ja katsotaan, että vieläkö tässä ehditään loppukaudesta haukireissua tekemään vai onko seuraavat reissut sitten jo taimenen perässä Koskivesille joulukuussa. Jäädään odottamaan. Kyllä. Ei, puolet jäi matkaan.